Hello tytöt! Moi! Hello Peppi! Moi! Me ollaan täällä foorumissa, Fatserilla tällä hetkellä limulla ja vähän pitämässä palaveria, eli meistä on tullut tänään foorumin uudet ihanat tytöt. No emme hirmu uusia, olla aika nähtyjä, mutta kertokaa jotain. Mitä? Jumatti. Niin, me tullaan nyt pyörittää foorumissa aika paljon tekemässä likkuvaa. Koko kevät. Me varmaan bongaa syömästä ravintolamaailmasta tai täältä Fatserilta. Hei, kiva haukku lästiksi heti ensi tutustumisella. Me ei saa tulla nykiä hihasta. Mulla ei toivottavasti ole silloin tällainen matala ääni, kun mä oon vähän kipeä nyt. Mutta me ollaan tässä istuttu meidän punaiseen Marinekan Black Bookiin tekemässä suunnitelmia teidän päännekoralle. Saatte kaikki kisoja, palkintoja, tempauksia. Kaikkea jännää täällä erilaisina merkkipäivinä ja muutenkin vaan. Ja me ei saa tulla aina nykäisen hihasta ihan milloin vaan me tää foorumissa ollaan, koska yleensä me toimitaan näitä foorumin blogijuttuja silloin täällä. Ja näitä puhia voi seurata tuolta foorumin blogista ja sitten meidän omistakin blogeista. Eli kannattaakin seurata, koska sieltä tulee kaikki tosi kivoja vinkkejä tulevista jutuista, joilla voisi osallistua. Voisiko Nadiakin esim. Sanoa jotain? Niin mä just mietin, että Lol, ja mitä sanoo Mimmi? www.forum.fi Kautta ihanat tytöt. Ei tiedetä, onko meillä semmoista. No, se on mun mielestä www.cityforum.fi. Joo. Joo, mutta se forum.fi ja valitsette sen alemman. Niin, valitkaa. Ei sitä lehteä. Joo. Okei, no mut ei meillä sit muuta varmaan, että... Ei kun herra Jumala. Moikka! Hei! Moi!